bitches! Tänään pelataan Arena Breakouttia Infinite. Feat Joakim a.k.a. Eetu. Niin Eetu, laita sitä peliä nyt. Älä laittaa. A few moments later. Mahtavaa. No niin, mikä menee taktiksi? Top varmaan. Tiger. Are you sure about that? Tuo on kyllä vittu pelaaja, mikä tällä puolella jätä. Saas. Nämä on pelaajia. Eikö auta! Vittu jahtaa minua! Kellari! Kellari! Oi vittu! Ne tosissaan jää. Lähti henki meikä paljon. Eikä lähtenyt. Vittu tää lähti. Erähän huuo. Kyllä se siitä. Oikein kannattaa äijä tarvitse. Ei jumala. Ei! Äijä vittu dropshottas oikeasti minua. Vittu, kyllä otti pataan kuitenkin meikä tätä mäkkärillä otaisi päästä. Voi munaa. Tiedätkö kun et oo sampunut päähän vaan oot ampunut jalkoihin. No ei tuossa pannikissa älyä mitään. No. Ei hemmetti. Äijällä vielä katkaistu mosiini. Ja oikeesti. Kyllä hyvä. Hei, se meni knokkiin se yks äijä. Hei, fitti niin. Another one. Ei, tää meni sinun piikki. Ai jaa. Sinun piikkiin meni. Ihan sinun piikki. Niin. No, Tää on kuikkittiä tuosta. Mitä vitun paskaa mä teen? Skarra L. Tuohon menee paikka. Arvapa näkyy Tuomas, että kun ei ole dropshottaa. Aika meihin. 1 hour later. Two hours later. Three hours later. No niin, nyt sitä ollaan. Vähän ottamassa oottaa tästä. Hei, me ollaan pelipaikalla joten. Pelimestoon. Okei. Ihmetten katkonut jalkoja niitä äsken. Onko vessakopissa ketään? Ei oo. No, siellä ammuskella, mennäpä sinne. Tässä ei ihan lähellä. Luppaseet. Kävelin kanssa, kun se taisteli näin rajusti tälle.
Joo, siis kävi siinä, niitä tuli itse niin lujia. Vähän panokset loppus kävi. Äijä niitä skelejä varmaan. Äijä oikein vaan speedrunnaa rankassa on niitä samalla. Ei ole mitään, mä en se arvosti lankka pihatalle. Boing. Tulla äijäitä. Niinköhän legit pelaa. Mä en. Niin jo. No, se on tuolla forra eteenpäin, mistä minä katon niin siellä. Meillä on luuttamista kesken. Mä en näe mistä mä katon. Se on nyt tuolla se. Jaa. Ui vittu, joo niin. Missä se on, kun mä en näe? Se on se puu yläpuolella, mä voin tuhota sen sitten kun tullut. Aivan kappaleen. Ei se haittaa, että hiillaan vaan. No tässä on ihan vittu minun versta äijä. Burning hell. Vittu mikä kunnon rottapositio tälle. Ei mukaan kuollu! Mä puetun! Oi, sä olit sinä, huhhuh. Tehty. Tää on sun oikealla puolella äijä. Se on joku mini 14 todennäköisesti. Näinkö ihan fakissa etu. Mä katon, että se tulee, nyt tulee naatti. Nyt ei tuu suojaa, kun mäkä noussi. Mä tappoin sen kaverin. Joo, mäkä mennään tänne mökkiin. Tai en meekki, se tee siis. Täältä me päästään tänne alakerran. Meikällä aika mahdoton päästä, kun mäkä ihan palaa sinne. No tää vissi tappoi se. Eikö, miksi mulla on yksi operaattori tappoi? Eikö niin mä tappoisin yhden äijän? Se on joku munkin tappelee. Missä tää yksi äijä? Saiko ottaa M29 tätä äijältä? M29. Eikä M24 sori. No, tää. Sulla RP, joka sinä sen hallut.
sullekin käy Niin, sitten. onneksi. Hei vittu, onko sillä parempi vesti muuten, kun mulla on ihan passana tämä vesti. No on sitä teidän elämän vesti. On ihan kappalista meikäläisen vesti. Mihinkä se yksi ei ole mennyt? Täällä vesti. Se on tässä ihan vittu vieressä. Se on nyt täällä, niinku tällä puolella. Niin on. Tippuuko? Pois. On kyllä kaveri. Mä en tiedä onko tällä kaveri, mutta jotakin se ampuu. Päätös. Yes please. Pitää sillä ei onko mitään valuu. On sillä ihan... On kyllä kyrpäri. On sillä kyrpäri. Mikä kyrpäri ei ole. No mä tiedän ne on sen kyrpäri. Oi. Miksi tässä pelissä on näitä vitun näkymättömiä seiniä? Perkele, mä hyppäsin alas ja mulla meni kummatkin jalat taas aivan vittu. Tuo on niitä surkeakitteissä äijä sillä on. Täällä on niin paljon näitä näkymättömiä seiniä, yritin hypätä tuon kallion päälle ja siinä on näkymätön seinä. Tippun tuota yllätä asti tänne. Dehydration, no niin. Eikä sinusta, mutta mä ainakin ihan valmis lähteä. No, vaikka minä en lähti, mitäpä sä tuohon. No voi ja me vielä taas lähdin. Ei, kyllä mulla on 400 tonnia sitä vaan. Mäkin tarvitsen. Onko sulla vettä tai mitään? Vettä tää. Ei. On mulla soldaa. Tai örppyä siitä. Tai jakso. Menikö tuossa äijä? Siinä meni äijän parissa pelaaja vai? Hei, mitä vittua? Joku sanoo laukkaus. Ammutko sinä vai? En ampunut. Mutta on kuullut tuota oikealta. En tiedä kuuluuko tuota ylempää. Nyt on jännät tilanteet. Ei tiedä. Ampukohan se niinku tuosta tasaan täältä, pitäisikö nakata naa? Nakkan naat ihan viikseen. Lentääkö? Totta kai se lentää. Lent. Tappaako ne tässä pelissä ykkössä ja ne lopun naatit? Siinä on ollut pelleet. On. Riippuu varmaan naatista ja siitä, mitä armaleita sillä. Missä on muka kuollut pelleillä? Niin. Tuossa. Kona. Mitä sillä? Immorroidaan.
kyllä vitu vähän vesti, mekin ei murrata pitää. Aivan onni onnettoman muodossa sitten ruumissa löytyy. Ihan tuo sama. Joo, me nokolta niin lähtenyt, no 700 000. Voihan näin. Tai jännittää, että edes tuossa on. Ei se uskalla tulla sitä. Ei se tii. Varmaan tappaa sillä naatilla. En koita. Semmonen radio. Yhden operaattorin saa minä. Äijä kiltti tos kaikki. Vittu mikä äijä. Enää huono. Aha. Onko? Aha. Vittu, mitä helvettiä? Nyt oli kyllä jännä. Nyt oli kunnon Jännä. ratti. Nyt oli kunnon ratti. Vittu mikä tyy. Nyt on niinku oikein vuotosalan rattaa. Vissiin sattuu tää äijä. Mutta äijä tunnastaa silti. Tähän tuli tämmönen taktinen vettäytyminen. Herra Jumala, me kattiin pataa ihan huolella. Level 20 ei tuli nyt saattu. Joo, eikä siinä. Kiitoksia kahtamisesta. Ei nyt mennyt miten meni, mutta Eetu tuhoaa, Eetu tuhoaa ja Eetu tuhoaa.